Hei, kuka olet ja minkä ikäinen olet? Mä oon toi Juho Karihuhta ja mä oon 16-vuotias. Missä asut? Pomarkussa ja Tuunajärvellä. Onko sinulla perhettä? Äiti, isä ja sitten pikkuveli. Mitä teet nykyisin? Oletko koululainen, opiskelija, työssä, työtön vai eläkkeellä? Mä oon opiskelija tuolla Pomarkun lukiossa. Oletko syntyperäinen pomarkkulainen vai oletko muuttanut tänne myöhemmin? Mä oon syntynyt itse asiassa Tampereella. Ja sieltä sitten muuttanut Poriin ja sieltä Pomarkkuun. Jos olet muuttanut, mikä sai sinut muuttamaan Pomarkkuun? Kuinka kauan olet asunut Pomarkussa? Pomarkussa mä oon asunut 10 vuotta. Ja no se muuttanut ei ollut mun päätettävissä. Vanhemmat päätti silloin. Mitä harrastat? Voitko harrastaa Pomarkussa vai käytkö muualla? Mä harrastan kitaran soittoa ja noilla kitaratunneilla mä käyn kankaan päässä, mutta noi bändiharkat mä on kyllä aina Pomarkussa. Minkälaisia vapaa-ajan viettomahdollisuuksia haluaisit lisää Pomarkkuun? En tiedä, sillä tää on niin pieni paikka, että ei niihin riitä osallistujia yleensä, mutta jotain musiikkiin liittyvä olisi aina hyvä olla enemmän. Kun urheilua kuitenkin on aika hyvin. Mitä palveluita haluaisit lisää Pomarkkuun? No jotain kauppojahan olisi aina kiva olla, mutta toisaalta Pori ja Kankaanpäähänkin on aika lyhyt matka, niin ei silleen tarvi. Mitä hyviä puolia Pomarkussa on mielestäsi? Entä mitäpä huonoja puolia täällä on? No hyviä puolia on, että täällä on tilaa olla ja riehua. Ja sitten täällä on tietysti kaikki kaverit ja muutenkin ihan hieno paikka. Ja huono on toisaalta se pieni koko, että sitten toisaalta se on vähän kaikkea, että vähän ihmisiä ja vähän palveluita ja näin. Mitä vinkkejä antaisit Pomarkusta tänne tuleville ihmisille, niin matkailijoille kuin muuttajille? No, kannattaa tutustua näihin Pomarkun nähtävyyksiin, mitä niitä nyt vähän on, ja ehkä niitä sitten tutustuu ihmisiin sitten. Uskotko asuvasi Pomarkussa myös jatkossa? Miksi tai miksi ei? No en usko, koska kyllä jossakin vaiheessa pitää ainakin lähteä opiskelemaan. Näin. Uskotko, että Pomarkku on itsenäinen kunta vuonna 2025? Osaatko perustella? No itse en kyllä en usko, että olisi, koska no varmaan nyt tämä, että vähän ihmisiä ja sitten tulee rahaa aina siihen. Jos ei rahaa riitä, niin sitten ei voi olla itse. Mitä muuta haluaisit kertoa katsojille? Menkää seuraa Instagramissa Ending Fortune Official. Kiitos. Kiitos.